samalla kuin tässä olet? Mä oon Tomi Keskisarja, Treffipuppen bistro, keittiömestari ja on the road vastaan. Niin pitkä rupeama periaatteessa Andin omistajan, ravintolapäällikön ja Arto mun kakkosmiehen apulaiskeittiömestarin kanssa Treffissä. Saatiin 14 kuukautta painettiin siellä sisätiloissa. Ja sit saatiin tupa täyteen koko ajan. Niin sit päätettiin, että lähdetään jakamaan ilosanomaa myös niin kuin maakuntiin ja muualle. Grillaamisen, hyvän burgerin ja hyvän meilisin ennen kaikkea. Ilosanomaa. Älyttömän iso tie. Pelkästään tämän rakentaminen, kun tää on rakennettu vaan meille tää Top Box. Niin sen, että miten me saadaan kaikki mahtumaan, koska määrät on tosi isoja, kun mennään just tuolla Ruisokkiin, Kotkan meripäiviä ja tämmösiä. Että saadaan kaikki mahtumaan ja saadaan se sama laadukas tuote, mikä on ravintolassa samalla lihalla. Ja saadaan myös ulkotiloja. Meillä on myös mun mielestä ainoana niin kuin tuoreen lihan myyntioikeus. Se on tärkeää, että tuodaan meidän medium burgeria ulkotiloissa, koska meillä on niin hyvät laitteet ja sitä varten tehdyt kylmiöt niin kuin nolla pieniä. Tosi iso valmistelu ja viranomaisten kanssa, mutta ne on jo tänä vuonna paljon iisimpiä ja hauskaa ollut tehdä niitä. Okei. Koska te aloititte tämän valmistelun ja koska tämä idea tuli? Se tuli varmaan jonain hämyisenä joulukuun iltana, kun mietittiin siinä, että varauksia tulisi treffiin itse niin kuin monta sataa enemmän kuin pystytään ottamaan sisään niin kuin päivässä. Ja sitten mietittiin, että mitäs me oikein kesällä. Ja se oli semmoinen nopea, mun Artu jäätyi nopea palaveri ja sitten yhtäkkiä nopein toiminnan miehinä. Sitten oli pilattu tämä ja ruvettiin insinöörin kanssa suunnittelemaan ja tekemään sitä. Sitten vaan päättää, että minkä imakon paikat sopii meille. Ruisrock täytyy sanoa, kun se meni niin puhkeen. Meillä oli 50 metrin jono ja syöjiä. Ja. Niin meillä oli Aaltoliike ruokapojun. Siis Olli muistaa tämän Aaltoliikkeen ruisrockin. Se oli hienoa. Kyllä. Se lähti tästä liikenteeltä. Varmaan Artu idea. Nyt kaikki Aaltoja, että syödään hyvää burgeria. Yhtäkkiä se koko massa siinä niittyloman edessä lähti niin kuin sen mukaan. Mikä on parasta? Kyllä se ihmiset just tää, että miten jutellaan ja ympäri. Mä ajattelin, otetaan se homma haltuun. Ja niin paljon eri kansaa, niin pikkulapsesta eläkillä, että mittekaan läpän heittoja. Pidetään, että meitä on niinku tarpeeksi täällä, että se oikeesti pitäis olla aika hauskaa. Vaikka on rakkaa työtä, mutta hauskaa. Tulkaa tänne ja grillaaminen on pirun hyvää ja sit kun oikeesti maistaa sen hyvin tehdyn ajatuksen, että tuua, niin kyllä siitä pitäis olla hyvä mieltä. Maahan täytyy. Kiitos. Näin mä näkisin. Kiitos.